Morjesta! Tämä on Henri Väkeväinen, opinlogija, ja tällä videolla käsitellään sitten tottelemista. Okei, monilla on sellainen käsitys, että jos noudattaa lakia, niin se tarkoittaa samaa kuin totteleminen. Ja silloin kun tottelee hyvin, niin se tarkoittaa sitä, että esimerkiksi virkakoneistolta, sopimuskumppaneilta ei tule koskaan mitään semmoista negatiivista takaisin, tai sellaista selvityspyyntöä tai kyselyä tai tällaista muuta. Et silloin on hoitanut lakiasiansa hyvin. No, on ehkä vähän eri mieltä. Koska jos me vaan totellaan, niin me ei koskaan pystytä välttämättä pitämään meidän omista oikeuksista kiinni. Me ei koskaan silloin pystytä tietämään, että voisiko näitä asioita hoitaa vieläkin paremmin. Ja me ei tiedetä sitä, että mitkä meidän mahdollisuudet on. Koska jos me ollaan esimerkiksi virkakoneiston pankkien kanssa tekemisissä, niin asiat voisi mennä vieläkin paremmin meidän kannalta. Meidän pitää saada tämä virkakoneisto meidän taakse, auttamaan meitä. Ja pankit samalla tavalla. Sitä varten he on olemassa. Sitä varten on joka ikinen virkailija ja asiakaspalvelija olemassa. Että he auttaisi meitä. Sen takia meidän monesti kannattaakin kysellä, ihan rehellisesti kaikkia kysymyksiä, mitä me ei välttämättä tiedetäkään. Että mihin me ei tiedetä niitä vastauksia. Eikä me tosiaankaan tiedetä, ei kukaan tiedä vastauksia kaikkiin kysymyksiin. Aina pitää oppia uutta ja koko ajan tulee uusia lakeja ja säädöksiä ja kaiken näköisiä asetuksia, että mitä nyt pitäisi tehdä. Kysellään. Kysellään ja otetaan selvää. Keskustellaan ja neuvotellaan. Jos me ei pystytä keskustelemaan, niin silloin meidän on ihan turha kuvitella, että me pystyttäisiin neuvottelemaan. Asiat vaan tulee meille. Se on näin. Maksa tai sen jälkeen tulee ulosotto. Me pystytään neuvottelemaan kaikkien kanssa. Ja se vaatii nimenomaan sitä, että me ilmaistaan niitä omia huolia ja mielipiteitä monista asioista. Miten tällaisessa tilanteessa? Ja me osoitetaan myös samalla sitä, että me selvitetään näitä asioita itse. Selvitetään asiaa, mutta kukaan ei vaadi sitä, että meidän pitäisi olla mikään mestari selvittämään jotain lakitekstiä tai tällaista. Niin sitten vähän tutustaa siihen lakitekstiin. Okei, tämän verran ymmärsinkö oikein ja kysytään sitten. Ja silloin me saadaan tosi hyvää palvelua. Kun me saadaan auttamaan tämä yhteiskunta, tämä koko järjestelmä meitä, silloin se toimii niin kuin pitääkin. He haluaa auttaa meitä. Silloin meillä pitää olla sellainen hyvä ja kannatettava tavoite. Esimerkiksi, jos me vaikka ollaan pankissa ja me halutaan lainaa. No, sinnehän tulee hirveästi asiakkaita koko ajan. Kaikki haluaa lainaa ja niin edelleen. Ja jos me totellaan sitten pelkästään, että pankki sanoo jotkut käskyt meille, mitä meidän pitää tehdä, niin jos me vaan totellaan, niin jossain vaiheessa tuleekin sitten sellainen tilanne, että okei, me ei pystytäkään maksamaan sitä. Ja sitten pankki-ihmiset, mitä, valehtelitkin jostain tulosta tai tällaisista. Kun nämä asiat selvitetään siinä vaiheessa, kun on niiden aika, eli siinä lähtövaiheessa ja siinä vaiheessa, kun asiat yleensä muuttuu ja tulee muutoksia, niin silloin kysellään ja selvitetään, että millä tavalla tämä asia pystyttäisiin ratkaisemaan mahdollisimman parhaalla tavalla. Eli pankki haluaa hyvä asiakkaan, joka maksaa ajallaan. No, jos me pystytään maksamaan ajallaan riittäviä summia, me neuvotellaan, me ilmoitetaan, että okei, tämmöinen tilanne, mutta me halutaan maksaa se laina. Me halutaan tosissaan maksaa. Me ollaan tehty tämä ja tämä ja tämän verran, opittu lisää tästä ja nyt on vaan tällainen tilanne. Me selvitetään se asia. Sen jälkeen pankki katsoo, että okei, he haluaa loppujen lopuksi saada sen asiakkaan maksamaan, joten he kyllä myöntyy siihen, että okei, se haluaa oikeasti maksaa. Ja se on se asia, mihin meidän kannattaakin kiinnittää huomiota. Tällä tavalla me saadaan systeemi toimimaan meidän periaatteiden mukaisesti, kun me ilmaistaan se meidän oma tahto. Meidän suunta, että mitä me halutaan esimerkiksi maksaa laina. Ja pankki haluaa ihan sama asia. Okei, meillä on yhteisymmärrys tästä asiasta. Lähdetään etenemään sitä kohti. Kysellään, että mitä pystyy tekemään, pankki tulee vastaan ja tällä tavalla me pystytään neuvottelemaan.
Mutta jos me vaan totellaan, niin tosi monesti tulee sellaisia tilanteita, että me ollaan sellaisessa tilanteessa, että me ei pysty enää tottelemaan. Niin sitten vastapuoli ihmettelee, että mitä tapahtuu. Oletteko sitten valehtelut tai kusettanut tai jotain muuta? Siitä on kyse, kun ei haluta alun perin keskustella ja sitä kautta neuvotella. Mutta kannattaa opetella keskustelemaan ja neuvottelemaan. Se on meidän kannalta hyvä asia, se on vastapuolen kannalta hyvä asia. Ja sillä tavalla päästään niihin yhteisiin tuloksiin. Tosi nopeasti. Ja jos se aina päästä siinä omassa aikataulussa, niin sellaisessa aikataulussa, että ne tavoitteet toteutuu. Hyvä. Jos haluat tietää lisää lakiasioista, talousasioista, opilakia, sieltä kun tavoittaa. Toivottavasti tykkäsit tästä videosta. Nähdään seuraavalla. Moro! See if you're the same.